siinäpä taisi äsken kuulkaas olla matkailu kautta retkeilyautojen hautausmaa. On se surullista, kun lasketaan tollaiseen kondikseen. Hienot yksilöt, vai mitä mieltä itse olette? Tänäkin iltana kaikki olette tervetulleita 21.30 Galen live-lähetykseen, jos haluatte ja kykenette vain. Tervetuloa kaikille. Höpötellään, pidetään mukavia keskusteluja, rakentavia keskusteluja ennen kaikkea. Ja pelaillaan vähän mömbeleitäkin, pokeria. Ja saattaa olla, että itidarointiakin ehkäpä. Täällä sitä mennään taas. Minkälaista meininkiä. Siinäpä on melkoinen todellakin tämä. Voiko tätä kutsua lammikoksi vai pieneksi lammeksi? Täällä sitä tuli Riepukaisen kanssa monet kerrat käytyä. Joki kävi tuolla aina tarpeillaan ja keppejä heiteltiin. Voi. Kyllä, varmaan on vielä Roksunkin hakemia, noutamia kepukoita ihan takuulla. Siinä saattaa yksi olla. Siinä voi hyvinkin olla yksi. Täysin mahdollista. Sieltä se jostain Riepukainen kahtello. Autotestejä on pyydetty. Tässäpä tulee pikainen nälän herättely eväs testi. Kana, tako, salaatti. Onhan tässä tietenkin vaikka ja mitä, salaattia ja muutakin. Maku on ihan ok. Takot antavat sellaista pientä mausteisuutta lisää. Kyllä. Oikein hyvä, kevyt, ennen pääruokaa oleva setti. Arvosanaksi kanatako salaatille 3,90/5. 2.1.30, olkaapa paikalla illalla. Livet pärähtävät dulille.